Tervetuloa jälleen Massikka 61 videoiden pariin, ja tällä kertaa meillä on vuorossa sitten tämä valmiiksi 15 pelistä Valkealla mapista. Otetaan tuosta Valkealla 5 ja pannaanpa kello käyntiin, tunnin video tehdään tästä ja olen hieman myöhässä, tämä piti eilen maanantaina valmistua, että se ei ole, mutta nyt on tiistai 12.4, että tämä on päivän myöhässä nyt. Oli vähän jäljessä noissa muissa videoissa, mutta olemme nyt päässeet Valkealaan ja tällä hetkellä olen yhteensä pelannut 5 tuntia 13 minuuttia Valkealla. Edellisen kerran pelasin 23. maaliskuuta ilmeisesti edellisen video tehdessä, niin Valkealla sen jälkeen ei ole aikaa ollut pelata. Nyt siis menemme Valkealaan ja jatketaanpa sitten siitä Valkealan mapista, umpen tekemä mappi. Valkealla osa 5 ja video numero 237 ja Farming Simulator 15 pelistä. Ja tämä piti ilmestyä siis eilen maanantaina 11.4. Tänään on tiistai 12.4. aamu puoli päivä suunnilleen. Joten tehdäänpä tämä mappi nyt tästä sitten seuraavaksi, tai tämä video seuraavaksi, niin saadaan pysyä edes tämä jäljessä oleva aikataulu. Seuraava videohan sitten olisikin jo tämänpäiväinen video. Mutta nyt mennään Valkealaan ja video on 237 ja tästä aletaan. En muista mitä ollaan tehty viimeksi, mutta kyllähän se kohta selviä. Annaan tuosta tuo pois. Sitten katsotaan koneita. Mites täällä on metsäkone? Ahaa, siinä on traktori. Täällä on kuormaa ja täällä on tämä kone. Tampas. Nostetaan se tonne ylös ja ajetaan se pois täältä. Hidas kone ajettavaksi tuolla. Aika huhpeen näköinen. Ajetaan tuonne pellolle. Näin sitä voi. Niin hidas tuoda tänne kaupalta, että vaikka puutavaraa jostain. Kääntyy noin päite. Joo, pannaan se noin päite ja sitten pannaan tuonne maahan se koko pää tuonne maahan, ettei kaadu. Niskaa. Tässä on puimurin siirtokärry. Meillä ei taida puimuria olla. Se, eihän se parkis ole. Ei ole. Niin, tässä on kantajyrsin. Tuossa on telikärry. Tänne tuotte se metsäkone tällä. Tämähän voisi vaikka laittaa X-llä tuon noin. Sitten tässä oli se tuolla. Tämä oli meidän hommana ja kaataa nämä puut tuosta. Siellä. Tämä näkyy tämä paremmin täältä ohjaamasta käsin. Siellä on noin lyhyitä noin tukit. Nämä 8-metrisiä tukkia. Tätä ei varmaan pysty. Mä et näe mitään. Täytyy katsoa täältä päin. Pannaan vaikka tuonne puolelle. Tästä vähän kauemmaksi ja sitten siihen vaikka. Näin se menee hyvin. Ja niin juu, meidän täytyy tästä näin, että kun tää on niin kova melu taas. Nää aina laittaa tämän
Pannaan nyt taas 20%, tuo niin kova melunnos koneen sitten. Ääni koneesi kaan. Siinä tulee ihan tarpeeksi. Ja auttaa, kun se mitään on. Noin saadaan tää. Siitä se kuin pois ja... täältä ja sitten ollaan saatu uusi työ, mennään ihan katsomaan seuraava työpaikka tuolta seuraavalle työpaikalle auton kanssa, mihin sitten mennään seuraavaksi. Puun sahaus jatkuu, otetaan auto tuosta noin, automies tuosta automiehen kanssa sinne, automiehen noin, laitetaan tästä autoa ja no niin.
Velle rikki, no ei se mitään haitan vielä. Sinne päin kääntyy, että no niin, selvä homma. Näkös vaikka tuonne, tuollahan maatila, se pitäisi varmaan sinne mennä. Tosta pannaan vilkku. Ja jarru pohjaa siitä. Ei tule se kaukus semmossa. Jäi, onneksi ei oo ojaa siitä. Toiseen suuntaan vilkutetaan. Tänne mennään vielä auto valmiiksi. Oi oi, siitä niin. No niin, täällä olisi työmaa täällä. Kaikkia puita täältä talon vierestä. Onko tässä havupuuta? Jos siinä on havupuita, niin tästä havupuut kaataa pois tästä. Tästä näin pihan vierestä. Laitetaan vaikka tonne kuivaajalle tämä auto tähän kuivaajan mäkeen. Tässä on hyvä paikka. Tämä auto siihen. Tässä on ne tossaan puu. Mitäs muuta täältä? Täytyy vähän käydä katsomassa, mitäs täällä on puita, mitä täältä kaataa. Vähän siistiä tätä aluetta, näitä rakennusalueita. Mitähän tämän metsän kanssa tekisi? Tämä on tämäkin hyvä kaataa pois, ainakin tästä talo rakennuksen vieressä, kun vahoo seinä muuten, jos liian vähän rakennuksesta. Myrsky voi tulla, ne kaatuu puut rakennusten päälle, pitäisi olla sellainen suoja-alue tästä ympäriltä. Siinä olisi muutama puu. Tässä täällä puolella, tuossa on kyllä tie välissä, ettei nyt tien toppua, että ihan välttämättä tuossa metsän puolella tarvitse kyllä kaataa. Onko täällä mitään semmoista akuuttia, lehtipuitahan täällä on. Koivutkin varmaan menee, tuollaisen kokeilla ainakin. Saako tuollaisia koivuja, ainakin isommat koivut voisi kaataa. Tuosta ainakin tuosta välistä voisi kaataa ton koivun. Ja täällä olisi sitten kanssa, että tästä ei raktorillakaan mähdy ajamaan. Se osuttaisi nää vieressä olevat, no kuuset saa jäädä tuonne kauemmas. No nää rakennuksen vieressä olevat koivut voisi kaataa pois. Niin tästä talon takaa, sitten tässä talon välissä on. Tässä on jotain, noin on tuossa haarottaneet, niitä ei saa. Tässä talon välistä katsoa tästä, että vähän talon ympäri katsoisin. Haluaa siistiä, että talon, siellä on yksi tuulen kaato. Tuolla reunassa, se ei tarvitse olla kauhean kerättävissä. Mitähän tässä talon vieressä semmoisessa, jos on. Se on joku lehtipuu, niin tämmössä. Nyt tässä olisi, että jos tästä sitten ottaisi niitä, mitä nyt voisi saara. Joo, tässä olisi tämä työmaa, selvä homma. Sitten tarvitaan siihen tämä kone seuraavaksi. Ja tällä viedään se moto sinne. Aloitat tuota hidasta motoa ajamaan pikkusen. Niin kauan kestää siinä ajaa siellä ajamalla. Tuo ei tiedä missä kohteessa seuraava taas hakkuupaikka on, että. No niin, siitä vedetään lavalle. No niin. Minun täytyy varmaan katsoa kuitenkin, että tämä pelilataus toimii. Kyllä toimii, hyvin toimii. Tästä nähdään katsoa tuosta, että pelilataus toimii. Että ei sitten, tässähän pystyy katsoa tuossa. Ja niin, jotenhan tästä mennessä. Hän pääsen tonne jo. Näin on, sinne mennään, missä henkilöauto on.
X-jalla pannaan tuo perä kiinni ja sitten lähdetään. Ei täällä ole muuta pellolle liitäntä kuin tuo tuossa. Ajaa sitten toisena päivänä ajopäivä, mutta nyt ei ajeta, nyt se vaadetaan. Taas ajopäivä sitten. En ole konettakaan mitä ajaa. Peräkärryäkin täällä on. Kuorma auto. Tähän voisi ostaa tähän kuorma auto. Jos mennä ajo. Jos rahaa, niin tässä olisi kuorma auto siihen tarvitse. Ostaa 79 000, vaan mitä se maksaa se käynti. Sain myydä kuitensa se käynti. Tähän kautta sen veissin auton. Olisi kyllä tuo pihat ja nopeampi. Joutuu ajaa sieltä kautta. Ja miettiä, että tuosta siis... Joo, tuossa on yhdessä vakauttakin ajaa. Täällä ollaan täällä eteläisellä maatilalla. Lehtipuita nyt ei kehdä vielä, ne on tommosia vänkyröitä, ne voidaan tehdä hakkeeksi, joskus kun saadaan noin koneella. Tehdään ne vielä. On niin vaikee vielä näin kaukaa pois. Joku hakkeen. Joo. Tänne tuodaan täällä. Saa tähän navetan päälle, tossa puhutaan siihen se pois. Mennään vaikka tuotakauppista. Lastaakin, niin siihen jättää sen ja tämä tästä alas. Noin. Pois. Aika nopeasti tuli tänne siirtää tolle, kun ei tätä. Ei, meillä on nyt hyvä tiimi, kun meillä on tää lavetti, kun tästä niin päästään jatkaa seuraava lohkolla. Aletaan nyt, mitäs tää puita olisi tuolla tuolla kuivaa ja... Lähtis tää päin, jos takanakin noita puita on, niin sitten mun ei tiedä oikein, että... Onko se nyt niitten kaataminen rajamaisesti? No, tietysti niitäkin saisi silti kaataa, että... On mahdollisuus kaataa. Noin.
kauan. Ihmeelliseksi tää kone. Oho, ihme puu, tommonen haarapuu. Mitä lenteli, mitä mihin meni? Tähän ihme puitaan. Tää niinku, tämmössä oli siellä korpelas oli kans tommonen puu, että samassa runkossa oli kaks haaranen. Sisällä toinen puu, että lähti kone kävelemään. Havupuilla auttanut se ennenkin. Joskus kun käsisahaa sahaa, moottorisahaa sahaa, niin se on vähän hassutuntuista sahaa kahta puuta. Valkealassa, niin tämähän on Valkeala. Täällä on ennenkin ollut semmoinen. Vai tämän puun pois tällä. Onko se tavallaan sitten esimerkiksi tällä koneella? Noin.
tuokin menee. Pitkä kanto siihen. Pitkä kanto tuli siitä. Mistähän on tullut tuosta? No niin, tää pyytää tästä vielä pyytää. Järjestyksestä. Paljon hommaa tuossa. Tässä on kylläkin pihapiirin siivoamisessa. Kätevästi mennyt tähän mennessä. Täytyy siis kallis kone, niin täytyy sitten saada tehoa niin hommaan. Rahat takaisin, ollaan maksettua tää kone. Täällä haluaa mennä siihen kohtaan. Thank you.
maisema järjestetään. Väärä nappu, aina vähän väärä nappu. Mistä päätään näkee paremmin? Kello menee 25 minuuttia vielä tuota videoaikaa. Katsotaan, miten paljon tästä saadaan poistettua. Saadaan, kun päästään kyllä seuraavaan työkohteeseen.
paremmin, se on toinen vielä melkein semmoinen. Semmoinen koivu, että sillä pitää olla maatila oma moto. Vaikea paikka, koska melkein olisi vaikea peruuttaa tuonne toiseen hauliin, kun toi koivu on neljästössä. Tämä on koivu on neljästössä. Vähän edessä. Eihän se nyt sinne päin pitäisi sivuttaa kääntää alaspäin. Toinen puoli. Tähän sahaamiseen. Tähän kummeliin nyt tämän kanssa. Toinen puoli menee ihan väärin päin. Tässä kello näyttää 17 minuuttia vielä, vaikka on ensimmäistä minuuttia.
mitä nyt tapahtuu, mitä minun koneeni. Se on valtettava tosta raaka, en tiedä mihin kone menee, nyt se menee mennä. Tekijä vaan, kun sitten semmonen, että on joku kuki siinä koivuissa, että osa kuvista, mitä on tehty tähän mappiin, on viallisia kuvia. Se varmaan saa pälyä näin. Ei se anna sitä, ei tämä tyyppi. Pito. No niin, mihin sä menen sitten? Joo, katsotaan kartasta. Joo, me tonne noin, juu, tonne menet. Selvä juttu, mistäs mä menen sinne? Mä oon nyt täällä. Juu, menet sitä kautta sinne, joo, selvä juttu. Menet sitten, voit ajaa sen rekan sitten sinne, selvä juttu. Selvä juttu, mennään sieltä. Siellä sitten hakkaa seuraavan kerran. Kaada puita, selvä juttu, selvä juttu. No niin, selvä juttu. Ei kerrota vielä yleisöä, katsojille minne mennään. Mutta tietysti vain auto tulee perästä vasta sitten. Moto menee nyt edellä tämä kuorma-auto. Joo,
semmoista se on. Katsotaanpa sitten mihin tämä meni. Pistetään tuo ylös tuolta. Päästään lähtemään. Ja aina hyvä jännitys. Sillehän siinä muutama kuukauden. Ja se ehtii vielä ajella seuraavaan paikkaan. Ja sitten hakee auto sen jälkeen perästä. Joo.
semmoinen maatila, että tultiin tänne pohjoiseen, ihan äärillä pohjoiseen. Pohjoisimpaa paikkaa, mitä pääsee. Isäntäkin pyysi kahville, että tässä vähäksi aikaa menen tästä kahville tästä. Tämä on vanha isäntä, haluaa vähän puita täällä kahdella pois. Täällähän terve, terve, tule vähäksi aikaa kahville. Selvä homma. Tämähän on selvä homma. Joo, varaan kahvit. Niin, tää isäntä, tää nyt lähtee tämä myyjäpuoli. Autolla, mihinkäs se meni se kone, mennään me sinne katsomaan mihin se meni se. Nyt me ollaan täällä oltu kahvilla, niin mennään sitten kattoo mihin se moto lähti. Sieltä tuli puhelu, että ollaan ai nojaa, tässä olisi liian kova vauhti. Nythän täällä on vähän ongelmia täällä kuskilla. Kahvi virkisti liikaa, ne lähti vapasesti melkein auto. No niin, mennään me sinne. Sieltä on vaan pitkä matka ja puita sieltä äärialueet tänne metsän myyntiin, mutta se on sen ajan asia. Sitten taas jossain seuraavassa videossa. Joo, siitä et se olla rekka vaunu, niin täytyy sitten olla siihen rekan nuppiin hakee, hankkia oma metsävaunu. Se on helpompi sitten. Joo. Niin, tästähän se menee. Ei ole monta minuuttia, pari minuuttia enää. Tää auto ajetaan kuitenkin perille asti, että vaikka olisi aika loppunut muuten, mutta auto ajetaan perille. Katsotaan, mitä tässä voi tapahtua, mitä vaan vielä matkalla. Saa tiedä, mitä tapahtuu tässä autoillessa. Ei ole paljon täälläkin metsiä. Kyllä on metsää. Valkealas. Kuski alkaa nukahtaa. Nyt nukkuu jo kuski kohta nukahtaa tässä. Auto voi mennä mihin tahansa, kun nukuttaa. Joku tää silloin ei ole hyvä voi auto olla missä tahansa ropakossa.
lähti ajamaan. Ei! Meni ojas jo. Auto meni ojaan. Pääseekö pois? Pääseekö? Pääseekö? Pääsi pois. Tiukka paikka. Auto meni ojaan. En tiedä missä tää auto muuttee. Kartta ei pidä yhtään paikkaa. Risteys tuli siihen. Auto on ihminen melkein ojassa. Aika hyvin pystyn ojastakin ajamaan pois. Nyt soi kello. Kello soi. Aika mutkikas tie. Täällä on paljon metsiä. Tää on kuin metsätie oikein. Tää on metsää ja puuta vielä jäljessä. Sisään. Juu, terve vaan, juu, tehdään niin, kyllä. Juu, säkin voit jäädä tänne, mä laitan sängyt molemmille, niin voit tehdä yöksi tänne. Jatkatte huomenna sitten aamulla aikaisin taas töitä. Seuraavassa videossa, seuraavan kerran kun tulee valkealasti, jatketaan puun kaatamista tossa, niin kyllä. Siellä minä vähän kävelen vielä vähän ja katselen mitä olet saanut aikaa, selvä juttu. Ahaa, täällä on ensimmäiset puut kaarettu. Niinpä näkyy. Joo, tämähän menee hyvin. Tässä on ensimmäiset puut kaarettu. Kyllä on metsiä paljon täällä. Katsella oikein, oi, kun on metsää vaikka kuinka paljon. Kyllä tulee sinne pitkälle etelään asti metsiä jatkuu. Kyllä on paljon hommaa meillä. Täällä on paljon ajamispuuta, viheennä, tiheet metsiä, eikä ole tuholaiset kanssa syönyt. Oikein hyvältä näyttää tämä homma. Kyllä. Ja tämä isäntä saa sitten nämä puput tästä nurkistaan pois, eivät saa pois vähän polttopuuta sitten oksista kerää talveksi sitten vielä. Ei tule kylmä talveksi. No joo, mepä jäädään tänne nyt sitten tänne. Oikeesti nämä kiinteistöt on päämaat, sillä on omaisuutta. Tämä ukkeli on täällä vuokralaisena asuu. No niin, selvä juttu. No niin, jätetään vaikka tähän suuntaan se sitten. Missäs päin meidän kuorma-autot on? Tosta on. Tommosen suuntaan. No niin. Tämä oli siis video numero 237, varmiksi mutta 15 pelistä Valkealla 5 ja tänään on tiistai 12. päivä huhtikuuta 2016. Minä olen Massikka 16 ja ei siis en minä ole Massikka 16, minä olen Massikka 61. Menee tuo vuosiluku sekaisin jo. Siis minä olen Massikka 61 ja vuosi on 2016. No niin, selvä juttu ja toivottavasti viihdyitte ja sitten seuraava video tulee taas joskus täältä Valkealastakin. No niin, selvä juttu. Näkemiin.